Tänään olisi taas sitten maastopyöräilyä luvassa ja tänään mennään tutustumaan Mustanvuoren bike parkkiin. Ja mennään katsomaan minkälaisia pätkiä ja ratoja sieltä löytyy, että paljon niitä on kehuttu. Osassa on jopa käynytkin aikaisemmin, mutta nyt tänään siellä on auki kaikki radat, eli näkee sitten ihan joka ikisen pätkän, jos vaan uskaltaa niihin kaikkiin mennä, mutta mennään katsomaan. Mennään katsomaan taas, miten äijän käy. Varmasti hienoa pätkää luvassa. Let's go! Mustavuori Bike Park sijaitsee Tampereella Nokian tiellä, noin 10 kilometrin päässä Tampereen keskustasta. Bike Parkista löytyy tällä hetkellä 7 eritasoista reittiä kaiken tasoisille alamäkikuskeille. Portaksi on rinteeseen rakennettu helpohko pätkä, joka soveltuu erinomaisesti aloittelijalle. Rinteeseen rakennetusta pätkästä löytyy mukavia mutkia ja hyppyreitä loppuun asti. Mustavuori Bike Park on ehdottomasti kokeilemisen arvoinen paikka. Olit lajin parissa sitten vasta-alkaja tai jo kokenutkin laskija. Ratojen vaativuudet vaihtelevat aina helpon vihreän ja vaikean mustan välillä. Ajettavaa löytyy siis useaksi päiväksi ja reitit on suunniteltu ja toteutettu todella hyvin. Mansikka on enduromaisempi pätkä, joka mukailee pitkälti rinteen ja metsän välistä reunaa. Erittäin hyvä seuraava steppi portaksin jälkeen. Loppupään mukulakivikko on tämän reitin ainut miinus. SPR on mansikan vierestä löytyvä reitti, jonka alkupää on sama kuin mansikassa. SPR sukeltaa hieman syvemmälle metsään, josta löytyy muutama jo melko haastavakin paikka, sekä isohko droppi. Takareitti ei löydy Mustanvuoren virallisesta kartasta, mutta on myös mukava helpohko reitti. Reitti lähtee rinteestä päinvastaiseen suuntaan kohti hiekkamonttua. Oikein hyvä reitti myös aloittelijalle.
Bläkäri DH on jo hieman haastavampi ja nopeampi pätkä kuin muut. Alun upeat mutkat ja hypyt tarjoavat vauhdin huumaa ja lopun kivikko droppeineen ja hyppyreineen saa adrenaliinin virtaamaan. Omasta mielestä ehdottomasti paras pätkä. Pyöräilyn päätteeksi rinteiden alhaalta löytyy myös kahvio sekä pyörien pesupaikka. Hissiliput ja lisätiedot löydät osoitteesta mustavuori.fi. Päivä takana Mustasavuoressa. Takana näkyy tuolla. Ollaan vedetty niin vähän sitä sun tätä reittiä tuolla. Kokeiltu monia. Kokeiltu sekä vasemman puolen noin vähän jyrkemmät pätkät, pläkärit ja muut. Ja sitten oikean puolen mukamas helpommat pätkät. Alkuun ne tuntuu kyllä kaikki ihan yhtä vaikealta, mutta kyllä siihen pikkuhiljaa saa luottamusta ja itsevarmuutta lisää, että vauhti kovenee, mutta aina pelottaa yhtä paljon. Mutta hauska päivä, tosi hienoja rinteitä, ei muuta kuin kokeilee ja se on mahkua. Itekin tuli tänään sitten hankittua se kausikortti tänne, niin tulee varmasti käytyä enemmän ja tulee pätkät tutuiksi, mutta oli hieno päivä ja ensi viikolla taas sitten uudestaan. Oi, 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 oi.